Okei. Vittu, tiiäksä, tää on tosi raskasta mulle. Tiiäksä, Ruotsissa kun sä kuulet, joka toinen jätkä on homo. Sä pystyt iskerit ihan rauhassa. Mut täällä niinku, tiiäksä, 1/30 on homo. Sä saat vittu turpaa niinku niin usein. Vittu, sä et uskalla puhua jätkille täällä. Se on vaan niinku perseestä. Mä lähden puhuu tälle kuntille tää Lauritollasin päässä. Mä yritän iskeä ja saada kiva. Vittu, se vetää luo turpaa. Se on vittu vasen silmä mustana. Mut Ruotsissa se ois persettä. Se ois persettä vittu. Se on tosi vaikea tässä vaan. Siksi mä joudun pöllit tällaisia vittu Hakaniemen autokouluihin. Vittu Hakaniemen autokoulu joudun pölliin. Se on joudun soittaa sinne ja kysyä, että vittu onks autokouluopettaja jokais homo ja suostuu seksisuhteeseen sillä välin kun mä oon tässä maassa. Tää on muovautuminen.